Heitä. Ei vittu! Häh? Noi, nyt se paskottaa. Tuo eka räjähtää ihan just. Vittu mun käsistä on. No niin Markes kuvaa. Se pamahtaa. Se pamahtaa. Zooma! Zoomia täysillä! Jumalauta! Noniin. Ois valmis. Vielä ehtii! Kato. Nyt lähti. Tää pamahtaa vitu kovaa. Älä. Kohta pamahtaa. Kot pamahtaa. Pers. Vittu. Kunnon dildo vittu. Vittu. Etiketti! Se ajoo! Vittu ihan just. Vittu. Vittu oli nätti. Mikä vitun lörppi? Paskas.